No niin, nyt olisi lenkkiä luulla ja vasta aurinko ehkä ajella aluksi. Täällä Hailuodossa Kurajärven huudeilla tässä, onko tämä 7 tien risteys vai monenko tien risteys, mutta tästä ajattelin lähteä ajelemaan Hyypälle päin ja sieltä sitten olikohan se Nuottajärvi ja sitten ehkä Valkkijärvi ja sen kiertäisi vielä niin. Ja sitten tuon Kaakkurijärven tai Kangasjärven ja Kaakkurijärven kautta takaisin. Joo, mutta saapa nähdä, nyt aurinko paistaa suoraan silmiin tuolta, että näkyy kuvassa mitään, mutta ei voi mitään. Pitäisi kiertää toiseen suuntaan, mutta halusin mennä Hyypälle juomaan aamukahvit. Niin. Kai se auttaa lähteä menoksi, hyvin sanottu. Pakkasta lisäkeli 3 astetta ja vieläkin varmaan sen verran täällä mettässä, että vähän viliposaa on, mutta sitten tää kovempaa vauhtia sitten. Vaatetta vähän liian vähän, mutta joo, näyttää lämmin varjosaksi heti. Täällähän on muitakin läskejä käynyt ajamassa. Jes, hyvä merkki. Tästä lähti heti polku tästä alusta. Kello on jotain. Mitä se ihmettä se oikein edes on? Onko tuo kelloaika? Eikö tuo ajasta? Mistäkö se polku lähtee? Oi. Joo, 6:48 kello. Kylläkö sekin leipää. Lipossa on. Pitäis lämmetä kyllä päivän mukaan. Ajattelin, että vois nähdä vähän elukoitakin täällä. Onko tuossa se poluvalla? Mustakin se tästä lähtee. Vitsit nyt kyllä koriin. Joo, vaihteet heti kättelyssä. No niin, vielä tehkää likiöstä. Se joku muukin tuonne meni. On tämä. Se tähän Hailuodon perinteisen ladun pohjalle. Ei sit ehkä ihan tästä mene vielä. Ja sit nousee alhaalta. No, täällä tuli aika hämärää. Jospa tutustu. Vitsi, että on kevyt taijakko. Nyt on kuvaat renkaat. Täällä on pelkkää hiekkaa. Sama ajaa kovilla renkailla. Ai. On tämä vähän kylmä. Tulee ehkä ajaa aika vauhikkaasti. Ja mäki, jes. Kilpaa kyllä aina ylämäki. Vähän lyhyitä on täällä Oulun seudulla. Ja Hailuodossa. Tää on kyllä hyvä polku. Ja jes, isompi mäki. Kyllä. Huonompi pito. Kaupunkikiusa näillä lämmöillä. Voin hengittää näin kylmäksi. Ai, nyt tulee tää naiselukko. Otetaan vähän hakkualuita välillä. Saa ottaa se muutaman 10 vuotta, että palautuu mettä tuosta. Voi vai. On se raskas täällä katsoa. Tässä on niin huonosti mettä näin kuivassa. Tuutta varmaan aika heikko. Nyt ei minkään näköinen. Oliko tää viimeksi näin vaan? Täällä on kyllä möyritty. Tarvitsee Hailuodossa paljon möyriä. Kunta lähtee. Varsinkin täällä, kun täällä kiviä tässä vaikka. Minkä näköistä. Tämä sentään on jätetty. Heti jo hengästynyt. Sormet jässä. No niin. Täällä on tällainen tämäkin. Kyllä. Hiekkakin vähän koomeissa.
sinne aloittaa kyllä. Melkein kesäpyksyt jalat. Tämmönen tikkuukko. Kestä kylmää kovin paljon. Tää pitää viivata kuin helvettiin tekis. Tässä olla kiitollinen läskipyörän renkaista. Tässä liekas. No niin. Olisiko mennä tuolta ylhäältä? Mennään vähän tuolta päin. Olisiko tuo aurinkokin nousis tuolta? On sitä hienoa, kun tulee kesä. Hei, tässä on tämä mäki. Tuonne mäkiä tusauttaa. Käykö huonosti? Vittu tähän tulee. Vastaan. Ui saata. Vittu. Taas tuurilla. Ei tullu uutta persereikä. Vittu. Alkoisiko ne iskari pohjassa? No, tuli ainakin videolla jotakin viihdettä. Oi. Nyt tuntuu kyllä lämpenne. Sydäntä lämmittääkö? Jotain tapahtuu. Kunhan se on itselleen vaan, ettei muille. Ei sydäntä lämmitä kyllä. No niin, siitä loppu pois. Ihmetellekin on tapahtunut. Kameravideossa mitään ihmeellistä. Nyt ainakin lupaavaa laakua. Yes sir. I can boogie. Sekä lähi paljon luontoista nauttii. Ryppyä adrenaliinit. Ui, nyt on vielä töissä. No ei ollut kuin kirosanojakin on tullut jo ainakin 2. Hei. Onko tuo mustarasta? Siihen kuulostaa. No. Jos sormet näin jäässä, niin voisikin kuunnella vähän. Se auto. Tää polkea hiet. Sitten lämmintää kahvia. Nyt on vaikka mitä herkkuarepuus. Urheilukeelikin sitten vielä. Tuntuu, että kuolee. Eipä sille taas mitään vastaa sitäkään tuntemusta. Kuolee kyseessä vaan henkinen kuolema. Ei vitsit. Aseen. Lehmänlantako täällä tuoksuu? Missä se tuoksuu? Oi. Mutta tää jo nyt puhki. Ehkä on vaan kofeiinin puutostakaan ja juonut lämmittää kahvia. Keitellyt vaan. Sori, pahoittelut, mutta nyt saattaa lentää sylykierräkään. Pahoittelut itselle, kun itse vain videoita niin katselee. Mutta kivaa katsoa, yllättävän kivaa. Tarpeeksi pieni ruutu, niin ei latta lennä. Annakkaan heti. Sormet voisi kyllä vähän pikkuhiljaa lämmitä. Etsi näitäkin. Otin sen tänne hanskat. Näin. On kivaa, kun tulee tämmöstä
neulasta vähän muileja naamaa. Niin tarkoitus se kesää lämpimämmälläkin ajalla tällä. Ei voinut vastustaa kiusasta, kun lupasi täydellisiä kilejä. Wow. Hyvän aikana käpyy kasautumat, niin sammaletkin hevosella on tänään. Kohan täällä jossakin reillakin hevonakin ollaan. Olen kuullut huhuttavan. Huhuttava. Olikohan tuo kasvikkia suomen kielen sana. Aina sitä oppii uutta. Syvältä sisimmästä tulee suuria totuuksia. Täällä kun me ollaan vähän Sorrosa ja noniin, Joris tässä katu meni tuo hieno flow-osa. No, Villapoliin tulossa. Yritäpä nyt enää hengittää näillä ektoplasmaväärillä. Suomessa puhua suomea vielä. Mäkin yrittäis vielä englanniksi mongerta, että se ois. Se ois kyllä varmaan aika hauskaa, kun elenkkäri täkästä alkaa sitäkin harrastaa. Tekis ihan hyvää. Hauskuttaa itseä ja nolata. Ainakin muutama orava silmissä tai korvissa. Ja täällä se on raavia nyt. Sitten tuolla saattaa olla tukossa tien. Täältä sitten. Siitä ei mennä pysyä. Tiiperänä laittaa kypärää huppukoon. Se on viileä. Takaa päätä vielä paleeli. Mutta se kuva nyt on vähän kuluma. Eli äskenkin jo testasin. Ai vitsi, limaan määrä. No niin, nyt tulee lyhyt maatiosuus ja täällä sitten kohta nähdään tuleeko pidempi. Tuossa on pikku uimalampi. Vittin ottaa kameraa, mutta näyttää vähän jäässä. Olisiko ne järvet vieläkin jäässä? Hyvänen aika. Näin se on mikään hyvän aika, kun sitä puolisovarissa huhtikuun. Mutta tähän lumemäränä. Ojassakin jäätä vähän. Kumma kevyyttä. Vauhtia niissä. Ei ois liian kevyyttä. Hyvä. Tehdään nopeasti, kun tahtaa laittaa ummikuja. Ojaa virtaa poikki tiestä, niin oispa se sen verran kuiva. Ja no hemmetti. Mä en saanutkaan tuonnekään. Sitä mä. Otellaan jälkiä. On tuossa nyt juttu. Henkilöautonkin jälkeen, niin luppais sitä, että ehkä siellä ei oo tulua. Talvella paljon mitään lunta, niin yhdesti jos on ehtinyt liukulumikengät jalassa Hailuotoa oli menossa, mutta unohdin sitten ne tai liukulumikengät kämpille. Kahlasi hangessa. Oli se hienoa sekin. On silloin joku tiipiin tapainen
ilman kankaita. Tuolla tuo monta. Oi joi, se näkyy vähän olevan vettä. Pääsisikö siitä jostakin reunasta? Jos nyt kastelis. Näyttää tuo hyvältä. Kastelis jalat vielä tässä vaiheessa. Meillä talvimonot jalaset. Nääkäs tonne helposti. Tässä menee ojaa tie yli. Melkein aina ollut tukossa. Tässä yrittänyt tästä mennä. Nyt tämä vitsi, tähän kautta se pitää ajaa. Jotenkin päästiin näin hyvin. Tänne päin vähän matkaa. Ajasko tietä pitkin? Onpa kartta. Näkkiikö? Nyt tässä on ihmeellinen asento. No. Nyt se joku tie lähti. On ehkä sinne mekkä. Mä oon siltä tulossa sinne. Mennäänpä tietä pitkin vaan. Lähtee 2 kertaa. Aika niin söpöjä polku. Aika tällä ajaa kovilla renkailla sääkin. Ei tuodakaan kuullaa kalla. Tuolla ampuu marraa tuolla väliseen. Voisi mennä sen takkaan. Joku ampuu roikulla. On siinä hiekkadyynejä välissä. Eihän sitä tiedä, vaikka jollakin olisi joku musketti. Tuosta mä oon joskus kyllä mennyt. Vitsi, jos sillä kyllä helekkarissa voisi olla kyllä kaikenlaisia. Mennään sieltä. Hienoja elukoita. Päällä. Sillä meillä liikenteeltä sen näin aikaisin. Tekis vaikka jonkun talitinti. Englanniksi hyvä nimi talitintille. Great tits. Hyvät tissit. En mennä kehtais kirjoittaa sitä. YouTube kyllä hyväksi, vaikka mä taisin kirjoittaa sen johonkin. Minkälaisia assosiaatioita tulee siitä nimestä englanninkielisille ihmisille. Vähän niinku olisi joku sinitiainen sinilerssi. Joo, ei mennä tälle tille. Jaa, nyt kyllä että vähän oot. Oli tällaisiin tämmönenkin tie. Ja pikkuinen suo tuolla jossakin. Vitsi, tää kyllä menee ihan eksymiseksi, että ne on kyllä parasta. Ei se kyllä tuolla. Tuli joku minipalku. Täällä on mennyt maastopyörä. Olenko sitä oikein nauhoitettu? No ei se vielä. Punainen pallo. Ei saaki. Tuntuu, että taas jotenkin taas tutulta. Mä kyllä näytä mitään, kun tuossa suova ei. Tässä suo täällä jossakin ollaan. Lähtiinkö tuota kokeilemaan? Ei, tuo vaan tuollainen pikkuinen, tuolla tulee toinen tie. Näkyy se kartta siitä on toinen tie. Oi mikä mänty. Se on kunnon. Yksi mänti jätetty pystyyn. On mulla kyllä nähtävyyksiä. Sisähän meikä on. Täällä jotakin soramonttuakin jossakin. No. Ehkä se pitää yrittää sinne hyypälle päin ajella. Tuntuu, että tän on tulossa just tästä kohdasta takaisin. Tuossa Nottajärven suuntaan.
Kai se oli noteri. Oho. Ei tää ihan tyhjä. Mutta... Mitä helkkari? Ai. Oh. Ei mitään mietitä, onkohan juokki jotakin. Sehän paistaa aurinko sopivasti. Eikä tuollahan tuo menee tuo hypä. Kun kai tuolta tuo hypä. Harjanne. No, pikku tauko.